Hei, minä olen Maria ja tervetuloa meidän liikkeeseen. Täällä tehdään koruja ja laukkuja. Kaikki mun laukut vanhoilla singereillä, polkusingereillä, ettei käytetä sähköä. Ja tää ihana singeri on vuodelta 1904. Ja sen on omistanut Hulda Fredrika, ja Hulda Fredrikan kuva on tuolla. Ja hän on mun isäni isoäiti. Ja hän on ommellut tällä paljon. Ja sitten sodan jälkeen 40-luvun lopussa, 50-luvun alussa, niin mun isoäiti piti pientää kotiompelimoa, ateljeeta, ja silloin hän käytti tätä. Ja nyt se on minulla. Sitten mulla on toisia vanhoja singereitä. Nämä on tämmöisiä suutarin singereitä. Ja toi on 20-luvulta ja tää on 60-luvulta. Ja nämä on mun työkavereita. Hän ensimmäiseksi, niin toi hylly oli täynnä tavaraa, siellä oli mun nahkaa, niin hän tunki itsensä sinne. Hän vaan tunki ja hän niin kuin kaivoi itsellensä sinne tilan, ja sitten täytyy tyhjentää hylly ja laittaa sinne tyynyt, että hän oli valinnut sen paikakseen. Mä kutsun, että se on Helgan yksiö. Jos tämä näkyy kuvassa, niin... Ihan, niin täällä ei ole nyt mitään, mutta on Paavo Nurmi olympiavuodelta. Tai itse asiassa vanhempikin. Paavo Nurmi, Karl Fatser-rasia. Nämä on ihania, nämä vanhat rasiat. Täällä voi pitää neuloja ja sitten tämä Fatserin ihana ananasrasia. Ja sielläkin mulla on sitten mun kupariniitit on siellä. Ja tällaisen Fatserin rasian täällä oli ananaskaramelleja, niin mä annoin aina mun isoisälle joululahjaksi. Joka vuosi sama rasia. Ja nyt mulla on yksi tossa. Thank you.
Autotorilta vanhoja pitsejä. Ja sitten mä painan sen pitsin hopeen pintaan. Ja sitten se pitsi muodostuu tuohon hopeen pintaan. Kuvio muodostuu. Oi. Täällä on kaikenlaisia. Ja joskus niissä on tasku sisällä tai sitten joo, mutta nämä on tämmöisiä. Ja jokaista laukkoa on vain yksi. Ei ole kahta samanlaista. Vaikka style on sama, niin aina ne on vähän erilaisia, että riippuu millainen nahkapala on käytössä. Että se materiaali, mitä mä saan, niin se oikeastaan kertoo, että minkälainen laukku siitä tehdään, että tuleeko siitä pieni laukku tai iso laukku. Jolla on tupsu, on huksu. Ja nyt uutena tulee rusetteja. Se on vähän kuin minihiirirusetti. Mutta johonkin näin yksinkertaiseen, niin saa sitten vähän ekstraa. Näistä voi vaan pitää niin kuin kovaa kiinni. Ja sitten nämä yleensä saa myös pois. Että ne voi ottaa tota. Mutta se tupsu tekee siihen jotain liikettä. Ja sitten se voi olla joskus vaan näin niin kuin pieni. Ja sitten on hyvä ottaa kiinni. Sä voit kantaa sitä näin. Ja se on aika helppo kulkea tämän kanssa. Sitten on kirjoitettu latinankieliset nimet ja mistä se on kerätty. Ja tämä on kerätty vuonna 1939 Tikkurilassa. Ja täällä on erilaisia eri. Näin herkkäkin. Siis nämä on yli 80 vuotta vanhoja. No siinä ei ole kaikki on niin kauniita, mutta. Oho. Nyt jotkut on mennyt ihan rikki. Siinä on apila. Ihana apila.
Hei hei! Tervetuloa!